Hieno tuo liikenneympyrä. Mikä se tuo? Humppu hakkaa siitä. Huhhuh. Mutta hei, meetkö sinä tänään sinne kuntonyrkkeilyyn? Kyllähän minä olen menossa. Hyvä, pistän sinut tänään kenttään. Kenttäänkö laita? Laita. Kyllä eikö hieno tuo uusi liikenneympyrä? On se törkiän koria. On kyllä. Mutta hei kuule, tuutko sinä tänään sinne kuntonyrkkeilyyn? No tuleehan minä. No hyvä, pistää sinut tänään kenttään. Tuleette kenttään. Joo. Oot tuommoisia no tulevaisuuden toivot. Mutta kyllä se on hyvä, että nuorisolla on harrastuksia. Mutta hei, kyllä silti aika hieno tuo liikenneympyrä. Vaikka vähän soitialtahan se näyttää. No, mutta ehkä se on sitä feng shuita. Tai Niin. Mitähän sitä tänään ei tule? Olisikohan tuo kotipesä auki? Ei perse! 2 aukeaa ja 4 kiinni. Ei hyvä aika. Ai terve! Joo, moi. Toi sitä on sitä meidän grillaa. Joo. Rillikahvila kotipesä, joo niin. Postikin lakkautetaan kohta sieltä. niin se vaan on, kaikki häviää. Mitä sitä viikolla? Mulla on reenit. Varmaan jotain seurakunnan juttuja. Joo. Musiikkiprojekteja. Ei se uskoisi, että tällä hauskalla projektilla tekemistä. No kyllä, sitä yllättävästi löytyy joka illalla. Joo. Hei muuten. Tänään tuli tieto ammattikorkeasta, että meikäläinen pääsee Ouluun opiskelemaan. Onko vastenua? No minä. Joo. No. Niin. No mikä tuossa nyt on ongelma? No oikeastaan se, että ei tätä haluaisi lähteä pois. Tai kun kaupungissa se elämä on semmoista hektistä. Mitä voi sanoa. Kauheasti vilinää ja virskistä. Täällä on rauhallista. Ja tilaa. Mutta pitikö teillä olla menossa? Joo, kyllähän meidän piti. Joo. Mihin päin olette? Mä ainakin olen menossa laittaa elokuvailtaan kopparille. Oi oi, mikä elokuva? Tää on toi Twilight. No katsotaan jos silloin. Et vaivatti, joo. No, nähdään sitten joskus. Joo. Okei. Yes. No niin. Ei, Morjes. joo. Mitäs me? En tiedä, kotipesä on kiinni. En mä tiedä, lähdetään rundailemaan. Lähdetään. On tässä tämä auto. Ostin muuten toissa viikolla. Mietinkin, että ihan uuden näköinen. Joo, se Ahti pizza on, no se näyttää vai uudelta, se on vitonen. Hyppä kyytiin, Joo. mä nauran. No niin, pistetään käyntiin ja...